Hei, se on Suomu Go ja tässä videossa tää on tämmönen kalastusvideo ja me kalastetaan eka tämmöstä, no hetki aikaa, testataan nyt muutama heitto tämmössä veneen valkamassa ja joo, mennään kalastamaan. Okei, tässä tykkäätte tästä on kalastusvideossa, laittakaa like ja vaikka kommentoikaa, niin näitä tulee lisää kyllä. Koska minä itse harrastan kalastusta. Minä en kyllä tätä aio lopettaakaan. Täällä on mun luottopeli. Täällä tämmönen. Tää on mun luottopeli. Tällä mä sain mun eka haue. Tällä mä oon saanut myöskin ahvenen. Ne kalat kuulee hienoja. Kivasti molskattaa tänne. En tiedä miten tätä pitäisi pelata. Joo, otti se tonne jonnekin Kaisvikkaan tuo uistime. Tuolla molska. Ei se näkynyt. Kokeillaan nyt saada silleen. Oho. Se löisi jotenkin ihan oudossa asennossa. En tiedä. Siihen tulee joku siimaso. Ja muistakaa. No niin, nyt vaihdetaan paikkaan, koska ei saatu sitä isoa haukea sieltä. Ei nyt tullut, ei se nyt halunnut. Kyllä se voisi tullut, mutta ei nyt saatu sitä narrattua, niin vaihdetaan nyt tätä paikkaa. Mennään tänne mun secret spotille, missä mä saan se haue. Ei kuule ollut. Toinen jigi. Jos tässä välillä aina molskahtelee isompiakin kaloja. Tää toinen pää siihen viritellä. Nyt on jiginuppi. Nyt lähdetään kalastelemaan. Pidetään siimansa katkaistua. Ei oo mitään terävää. Tai ei oo mitään terävää. Miten siimansa katkaistua? Ei mulla oo mitään. Niin, abort mission ei ollut, koska isoveli kävi ottamassa mun kalapakista. Joten, siis mä tuun ton hakemaan. Joskus kumppareilla tuolta. Tai siis mä niinku silleen näen sen, mutta en mä silleen halua mennä sinne. Mulla on liian paha se talaspopia, mikä se on. Siitä katkaistaan tää siima. Siis jossain, tuolla on tommonen keltainen, ehkä näkyy kamerassa. Mutta joo. Mä voin näytän tälle. Tuossa näkyy kamerassa. Joskus kumppareilla tämmönen lyhyempi kalastusvideo. Eli tässä melkein kaikki filmi laitetaan. Mulla ois se peruke, mutta mä haluan siitä kunnollisen. Mun isommassa kalapakissa on ohje siitä, miten se tehdään. Joo, no tää video oli tässä ja seuraavalla viikolla
tulee pelivideoita ainakin 2. Ja sitten tulee kalastusvideoita. Mutta joo, heippa. Niin päästiin uudelleen. Nyt mulla on tämmönen keppi. Kun mä oon tässä kohtaa, se vesi on tässä. Niin sitten mä tällä kepillä voi silleen niinku työntää sitä kiveä. Ja sitten mä silleen saan. Tää on paha tää niinku kivikko tässä. Koska tää on todella trikki. Tähän todella liukka. Tässä kohtaa. Tässä on meillä miltei se maksimi. Ei tää toiminutkaan. Luulen, että sen saa silleen niinku tän kiven siirrettyä tällä, mutta toiminut. Tossa on se siima. Siima on tossa. Ei kyllä mitenkään saa tästä pois. Siis tuolla äsken molskahti niinku ihan hirveä molskaus. Se on varmaan kuin hauki oikeesti. Kävi tossa mun vieressä. Oli ihan niinku oikeesti ihan aika iso. En mä saa tota. Ei tota saa. En mä tiedä. Tässä kohtaahan voi nähdä, että tuolla se näkyy ihan silleen vapaana se, että mä olisin nyt voinut vetää sen, mutta en mä vetänyt sen. Sisälle. Ei kädelläkään tosta jigiä saa tosta vedettyä. Tossa muuten tulee joku rengas. Mä low-key pelottaa tässäkin olla. Jigi. Kato! Hei! Kato! Yes! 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 Nyt. Mä en tiedä mitä mä tein. Siis mä vaan niin eka tönistä ja sitten. Okei. Let's go. Siitä sain. Se oli tuolla kiven kolossa. Vähän ehkä huono paikka. Semmonen. Ja no, tämmönen tuli. Tämmönen löytyi. Tai ei löytynyt. Ihan itsehän mä heitin siellä kiven väliin ja sinne se jäi, mut siis taakse. No, tämmönen sieltä. Tämmönen jigi. Aika yksinkertainen sirppipyrstö. On kyllä näpsäkkä.